Moi. Koiran dementia. Oisko se ainakin osittain kuivanappuloiden syytä? Mä oon ravitsemukseen erikoistunut eläinlääkäri, akupunktioeläinlääkäri ja eläinkiropraktikko Sanna Immonen. Miksi mä väitän, että koirien dementiaoireet voi olla ainakin osittain teollisen kuivaruuan aiheuttamia? Niin, koska teollisesta kuivanappulastahan aina sanotaan, että se sisältää kaiken, mitä sun koira tarvitsee, ja vielä oikeassa suhteessa, niin senhän pitäisi olla täydellistä ravintoa sun koiran terveyden ja myös aivojen terveyden ylläpitoa, eiks niin? No, entäs sitten nämä tutkimukset, joissa tutkittavat iäkkäät koirat syö perusruokana sitä kuivanappulaa, ja sitten niille annetaan ravintolisänä esimerkiksi DHAta, eli aivoille tärkeää omega-rasvahappoa, tai siihen lisätään antioksidantteja ja aivoille tärkeitä suojaravinteita, niin näiden koirien dementiaoireet vähenee. Millä tämä selittyy? DHAhan on merkittävä rakenneosa koiran aivoissa, mutta sitä ei tarvitse olla aikuisen koiran kuivanappulassa ollenkaan. Eikä sitä usein olekaan. Tai ne määrät on mitättömiä, tai ne rasvat on ehtinyt härskiintyä pilalle ennen sitä ruoan syömistä. Ja jos aivot ei saa ravinnosta niitä rakennusosiansa, niin miten niitä sitten pitäisi ylläpitää itseään vuosien saatossa? Kuivaruoassa ei myöskään tarvitse olla C-vitamiinia, monia antioksidantteja, kuten kasvien polyfenoleita, flavonoideja, beta-karoteenia, luteiinia tai zeaxanthiinia, jotka suojaisi niitä aivoja. Ei tarvi olla. Ja no, siinä missä nämä samat tutkimukset osoittaa kuivaruokien puutteellisuuden, niin toisaalta ne myös osoittaa sen ravitsemuksen voiman, että kun sinne laitetaan suusta alas tarvittavia ainesosia, niin pystytään tekemään aika paljon asioita ikääntyvän koiran terveyden eteen. Ja jos sua kiinnostaa vielä lisää ikääntyvän koiran tukeminen, niin tsekkaa mun kurssi aiheesta. Moi moi!